Tämä lehti näyttää hyvin lattealta, joten aion käyttää ruiskutyökalua. Valitsen tässä hiukan tummemman sävyn. Tässä näemme, mikä on se aiemmin valittu sävy ja mikä on se uusi. Voin valita erilaisen siveltimen. Voin vaihdella kokoa tästä ja kovuusastetta. Peittokyky muutetaan tästä. Ja jos haluamme vaaleamman sävyn sisäpuolelle, suurennamme hiukan tuota kokoa. Ja näin. Ja käytämme vielä ruskeaa sävyä tyvestä. Ja ehkä vähän reunoistakin.